Mitä mietit, Muruparta? No, Muruparta mietti, että miksi kello pyörii eteenpäin samansuuntaisesti kuin aurinko ja aurinko itse seisoo paikallaan liikkuen samalla hirveitä määriä valovuosia sekunnissa. Ja maapallo sitten heittää kieppiä sen auringon ympäri tippumatta raiteiltaan, kun samalla vielä kuu heittää kieppiä maapallon ympäri ihan eri suuntavaistolla kuin orava, joka heittää puurungossa kieppiä satoja kertaa minuutissa, mikä taas kellossa menee yhden kierroksen niin kuin hitaan etana, joka kantaa kotiaan mukana joka suuntaan mihinkä liikkuu. Tästä päätellen etana siis on hirveän vainoharainen, ettei se uskallaisi kodia jättää paikalle kun lähtee liikkeelle. Onko harakka syypä etana vainoharaisuuteen, kun harakkaa varastelee kiiltävää esineitä niin kuin etana limaista kiiltävää kotia. Tästä päätellen pitää ryöstää harakkapesä, niin saisi itselleen simpukana, mistä voi kuulla tarkalla korvalla kuinka haamut huhuilee ja kertoo tulevaisuuteen rakkauden ja miten elämässä sitä rakentuu.